Moi! Kunnallisvaalit sunnuntaina ja mä oon täällä vaalitorilla. Hei, tässä on Juhana Vartiainen. Juhana on aivan loistotyyppi. Hän on ehdolla pormestariksi Helsingissä. Mä uskon, että valitaan. Mä oon tutustunut Juhanaan työkaverina eduskunnassa. Tosi lahjakas ja pätevä ja rento kaveri. Mutta Juhana on taloustieteen tohtori ja mulla on nyt erinomainen tilaisuus kuulla Juhanan talouspoliittisia ja muita talouteen liittyviä ajatuksia. Mä oon aina halunnut niitä kuulla. Niin Juhana, kun nämä nyt ajaa hallitusmaakuntaveroa ja ne sanoo, että joo, mutta kenenkään verotus ei kiristy, niin miten se on mahdollista toteuttaa? Koska siinähän käy niin, että jos joku maakunta nostaa veroa pitkin maata, niin miten muka voidaan estää, ettei kokonaisveroaste nouse? Eihän se ole mahdollista. Kuule, ja hei, hei, ja kato, sitten sanoo, Saarikko sanoo, että joo, maakuntavero kyllä, mutta että maa ei saa jakaantua pahemmin kahtia. Ja kokoomushan on koko Suomen puolue, niin mekään ei hyväksytä, että kuilu kaupunkien maaseudulla syvenee. Niin miten ne sen estää? Koska on aivan selvä, että niissä maakunnissa, missä väki on vanhempaa, sairaampaa, pienituloisempaa, niin siellä se maakuntavero nousee enemmän kuin siellä, vaikkapa täällä, sanotaan, Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella, missä on terveempää, nuorempaa, työssäkäyvää väkeä. Niin se veroerohan kasvaa. Niin miten ne mukaan sen voi estää? Tiedätkö, Ben, ekonomistit on aina... Hei, mä haluan sulle sitten vielä sanoa sen, että kun mä katsoin ton Ylen paneelin, niin siinä lopussa kaikki nämä punavihreät, Saarikko ja Marin ja Li Andersson ja Ohisalo, ne oli Petterin kimpussa. Ja ne sanoi, että miten kokoomus voi olla sitä mieltä, että ei kiristä veroja eikä leikata palveluja, kun niiden mielestä näin ei voi toimia. No totta kai näin voi toimia, jos tehdään semmoista politiikkaa, tietysti lähinnä valtakunnan tasolla, joka tukee työtä ja yrittäjyyttä. Suuntuu uusia yrityksiä, tulee uusia työpaikkoja, tulee verotuloja, niin silloinhan ei tarvitse leikata palveluja eikä tarvitse kiristää veroja. Eks niin? Joo, ja toi on... Hei, mulla on sulle yksi kysymys vielä tähän loppuun. Tiedäksä, että jos on kuntaliitoksia ja on kaksi köyhää kuntaa, niin monet sanoivat, että ei siitä ole mitään iloa, jos ne vapaaehtoisesti puhutaan, jos ne vapaaehtoisesti liittyy yhteen. Että eihän siitä ole mitään hyötyä, mutta onhan siitä yksi hyöty, tiedätkö mikä? No vähän vaikea no, on mä nähdä. Kerron. Siitä on se hyöty, että on yksi köyhä kunta vähemmän. Terve, oli kiva jutella ja kuulla sun näkemyksiä asioista. Olipa tosi hyvä, että tapasin tuon Juhana Vartiaisen, kun se on tämmöinen taloustieteen osaaja ja tosi pätevä kaveri, ja sain siltä niin hyviä näkemyksiä ja neuvoja juuri näihin talouteen liittyviin kysymyksiin. Oli hieno kohtaaminen. Moi!